Joo, tähän lauantai aamuja. Mustamurjani. Lauantai aamuja. Eilen on tosi ihan Suomessa kaa peli ja ei se nyt ihan nappiin mennyt. Ihan nappiin nyt tuo eka peli mennyt, mutta eipä tuossa nyt osso oikein. Kyllähän siellä pitää paljon parannusta tapahtua nyt, että. Mutta niinpä se on aina ollut Suomella, nuo ensimmäiset pelit, niin ne on mennyt. Ja jopa alakuluosotkin meni monesti aika heikosti, että. Mutta kovatasoinen turnastusta tullut, että sillä on kaikilla melkein enempi ja vähempi hyviä joukkueita, että. Tsekin ja Ruotsin välinen peli oli eilen hyvä. Aika tiukka peli oli. Ei sinne mitään. Vappuna pistää radiota sinne ja 3 tuntia ja sitten kävin kylille ja Kaarissa oli mielenkiintoinen tappas. Tiskille meni, siinä sanoi yksi jätkä mulle sitten, että painuppa vittu. Se sanoi mitään, mutta sanoi, että painuppa vittu, niin. Minä sitten kysyin, että mikä sulla on hätänä? Mikä on ongelma? Ja sanoin uudestaan, että painun vittu. Enköhän minä tässä nyt seisä kuitenkin ja tillon juoma, mitä minä tulin tillommankaan, että näin poispäin. Niin. Seuraavassa sanoi, että hän hoittaa sut pihalle tältä baarista. Minä sitten, että pihallekko minä sitten mun hoittaa. Minä sitten ajattelin, että no laitetaan vittu lumoni sitten itsekin pienen, kun kaveri kertaa aloitti tämä, niin laitetaan vittu. Ja sittenhän se pottukoron moottoriturpa rupesi käymään. Ja minä sitten pistin sinne pientä kenttävittulua ja sitten se itse lähti siitä. Ja ei mennyt pitkään, niin minun ympärille sitten ilmestyi pari kolme kaveria ja Ne vähän on sillä mielellä siinä sitten, että ne rupeaa haastamaan. Ja tämä jätkä, joka siinä tiskillä oli, niin se seisoi sillä kauempana niihin takana sitten. Elikkä minähän älysin heti sen homman nimen, että se käski ne kaverinsa nyt haastamaan minua, kun se itse niinku... Elikkä siinä kävi niin, että tämä täysin tuntematon ihminen rupesi mulle vittulemaan, käskemään minua painumaan vittu. Ja sitten se jäi itse sanallisesti. Sitten se itse hävisi sanallisesti sen homma. Ja sitten se laittoi kaverinsa tulemaan minun luo. Ja minä en sitten lähtenyt siihen leikkiin mukaan. Minä vaan sitä lähdin pikkuhiljaa kävelemään. Minä sitten älysin, niin niistä on osa vapaaottelijoita. Vapaaottelijoita tätä islamista. Minä sitten kysyin henkilöltä, ketkä just pyörii niissä piireissä ja vaikuttaa noissa vapaaotteluja näissä piireissä, niin laitan viestiä nyt semmoiselle kaverille ja minä sinä kysäsin, että minkä sellaista porukkata sillä nykyään vapaaottelussa pyörii, että onko ne semmosia, että ne tuntemattomille ihmisille haastaa riitto tulla baarissa ja näin. Ja, niin se sitten antoi mulle pari nimeä. Ja sanoi, että näettekö tämmöset tutulta. Niin heti tunnisti, että samat kaverit on kyseessä. Niin se sanoi se henkilö, että se on joutunut niille antamaan kurinpallautusta aikaisemminkin. Mutta ei tunnu vissiin kalliin menevä, että. Ja just harrastaneet tuommoista ennen, että haastetaan riittoa tulla baareissa. Varsinkin se toinen niistä kavereista on semmonen, että se on vapaaottelutreenissä käynyt sen 3 kertaa ehkä. Niin sitten baareissa kulukka kuin Euroopan omistaja ja räkyttää ihmisille ja voi hyvä isä sen. Mutta se ihmetyttää, että toinen näistä kavereista niin on semmonen, joka on harrastanut pitkää vapaaottelua ja on pärjännytkin siinä, niin
ihmetyttää kyllä, että miten helvetti lähtee tuo, että ihmetyttää, että miten se lähtee mukaan tuommoisiin, että tuota, joku idiootti haastaa riittoon ja sitten ne hakkoo aina se. Elikkä siinä on semmoinen kuvio, että tämä yksi idiootti haastaa Riitto, joka on harrastanut sitä vapaaottelua sen 3 kertaa. Ja tuota, sitten se käy hakemassa aina avuus tämän, joka on harrastanut pitempään. Niin ei siinä kyllä pojilla paljon järkipientä pakota, täytyy sanoa. Mutta kyllä ne nyt tullut lopalla tätä suomaan, että se henkilö, kelle minä sitä viestiä laitan, niin tullut, että pojat suomaan kyllä palautetta asian tiimolta. Mutta tämmönen se on. Mutta niin kuin olen sanonut, niin tämmönen se islami on. Tuntemattomat ihmiset tullut tuosta vaan niin pidetään alkamaan ilman mitään syytä. Ja oho. On toinen huvittava tappasi. Yhteen baariin meni, niin siinä on pitempi jono sitten. Niin se tuli sinne pihalle, niin se on baari henkilökunto, niin se oli laittanut semmoisen asun pian, niin semmoinen pupu vaan kanaa asu, semmoinen keltainen pian oli. Ja tota, se viihdytti, niin kuin, se tuli niin kuin viihdyttämään ihmisiä siihen jonoon, kato, kun tota, se jono oli niin pitkä ja näin poispäin. Niin, tota, niin sitten kun se pupu lähti takaisin, sitä ovesta niihin ihmisten ohi, niin ne ihmiset kävi sen pihälle. Ne koetti hakata sen saatana, se maskotin, että tuota, ne luulee, että se koettaa ettuilla. Niin minäkin menin repimään pois niitä ihmisiä sen pupun pieltä, niin saatana, kohta roikku minun nikkaalassa sitä porukkata ja ei helvetti. Että ei helvetti. Sitten sieltä hyökkäs portsarikki appu ja portsari huuti niille ihmisille, että elekkei nyt sen kimppuun mennä, että se on ravintolan työntekijä, että se on pukkeutunut semmoiset maskotis. Oho. Ja tosiaan näillä, jotka sitä vapaaottelua harrastaa, niin on iso kasvun paikka kyllä. Kasvun paikka on kyllä pojilla, että tuota, siinä on semmoinen homma, että ne pilloo niinku pilluvat sen seuran maineen tuommoisella touhulla, että tuota, harrastetaan semmoista lajia, että osa on harrastanut muutaman kerran sitä lajia, niin sillä alettaa sitten sillä leijumaan ja haastamaan ihmisten kanssa riittoa paaressa tuossa 2 promillen kännissä ja tuota, ei hyvää päivää sentään. Minusta tuommoiset pitäisi potkia heti seurasta vittu ja ottaa kaikki kilpailulisenssit pois, että yleensä tuollaisessa seurassahan, että olipa laji mikä tahka, niin kyllä se ensimmäisenä painotetaan se, että käet pysyy taskussa, jos ei sitten, että jos, paitsi sitten nyt jos joku itsepuolustustilanne on, mutta semmonen kyllä painotetaan heti, että ei sitä nyt itse lähdetä hakemalla niitä riitoja tuolla, että voi hyvä isä sentään.